Moi ja tervetuloa takaisin muotoilevan palveluhallinnan videoiden pariin. Tällä kertaa videon nimenä on ATK, älykäs tiedon käsittely, mutta oikeasti aiheena on toiminnallinen arkkitehtuuri. Videon nimen taustalla on ajatus siitä, että toiminnallinen arkkitehtuuri mahdollistaa tietojärjestelmien, niiden toiminnallisuuksien ja niissä käsitellyn tiedon suunnittelun ja kuvaamisen hyvin älykkäällä tavalla. Idean ATK-termin käyttöön sain kuunnellessani kesällä tietoa tulevasta podcastia Spotifyssa, missä Fazerin CEO Juha Eteläniemi käytti tätä termiä, joka oli mun mielestä hauska menneisyyteen viittaava, mutta samalla moderni määritelmä nykyaikaisen tiedonhallinnan ja arkkitehtuurin suunnitteluvaatimuksista ja haasteista. Kyseessä oli muutenkin mielenkiintoinen podcast ja mä laitankin linkin tuohon kuvaukseen näkyviin, niin käykää kuuntelemassa. Mutta nyt me sukelletaan toiminnallisen arkkitehtuurin periaatteisiin. Toiminnallisen arkkitehtuurin ideana on tunnistaa liiketoiminnan sovellusten sisäiset toiminnallisuudet ja niiden väliset toiminnalliset integraatiot. Arkkitehtuuri kuvaa myös toiminnallisuuksien käsittelevän avaintiedon sekä minkälaisia viittauksia eri tietoluokkien välillä on käytössä. Kuvattavat toiminnallisuudet eivät useimmiten ole yhden ja saman järjestelmän sisuskaluja, vaan toiminnallisessa arkkitehtuurissa tyypillinen toiminnallisuuksien ketju kulkee läpi useamman tietojärjestelmän. Näin muodostuu päästä päähän käsitys teknisten toiminnallisuuksien muodostamasta arvoketjusta eli arvovirrasta. Otetaanpa käytännön esimerkki. Kuvatut toiminnallisuudet voivat olla esimerkiksi IT-toiminnan ohjausjärjestelmän sisäisiä sovelluksia, jotka muut sidosryhmät kuin järjestelmien kehittäjät ja ylläpitäjät useimmiten tunnistavat käyttöliittymän ja lisäsovellusten ja moduulien kautta. Jokaisella sovelluksella on oma käyttötarkoituksensa ja tyypillisesti niillä on keskinäisiä toiminnallisia integraatioita sekä niiden käsittelemällä datalla on omat riippuvuutensa muihin tietoluokkiin. Esimerkiksi häiriön ratkaisemiseksi on mahdollista synnyttää muutospyyntö, tai muutoksen yhteydessä päivitetään usein CMDP-konfiguraatiotietoja. Kun toiminnallinen arkkitehtuuri siis kuvaa teknologian muodostaman arvovirran tavalla, jonka avulla tekniset henkilötkin organisaatiossa voivat ymmärtää periaatetasolla, mikä on tavoitearkkitehtuuri ja miten se tukee toimintamalleja ja liiketoimintaa. Toiminnallisen arkkitehtuurin kuvaaminen ei vaadi mitään erityisiä työkaluja. Ensimmäiset versiot voi piirtää vaikka PowerPointilla, ja jos käytössä on esimerkiksi Microsoft Visio tai vastaava sovellus, onnistuu dokumentointi helposti. Suurempi haaste onkin saada organisaation eri asiantuntijaosapuolet saman pöydän ääreen määrittelemään arkkitehtuuria. Toisaalta palkintona vaivannäöstä on paljon parempi käsitys oman organisaation tietojärjestelmistä, niiden toiminnallisuuksista sekä niissä käsitellystä informaatiosta. Puhumattakaan arvoketjun ymmärtämisestä, mikä helpottaa teknisten asioiden selittämisessä ja perustelemisessa johdolle ja muille vähemmän teknisille sidosryhmille. Jos aihe kiinnostaa enemmän, suosittelen tutustumaan Open Groupin IT for IT-referenssiarkkitehtuuriin, joka määrittelee viitekehyksen ja termistöt toiminnalliselle arkkitehtuurille, sen suunnittelulle ja määrittelylle. Laitan linkkiä tämän videon kuvausosioon, mistä löydät tietoa myös meidän IT for IT-koulutuksesta. Siinä kaikki tällä kertaa. Saa nähdä mitä jännää keksitään ensi kerraksi. Liity meidän kanavan seuraajaksi niin et missaa tulevia videojulkaisuja. Nähdään taas. Moi moi!